Merimaa, missä paikassa me nyt ollaan? Voitko kertoa näille ihmisille, jotka ei soita kitaraa? No, me ollaan Tavastian backstage-huoneella, mutta tämä varmaan yksi, ellei Suomen, niin, tai periaatteessa maailman kuvatuimpia backstage-huoneita. Ja tämmöinen tämä on pieni tila, missä bändit sitten pukeutuu ja erittelee kitaransa ja avaa ja menee lavalle. Joo. Täällä on yksi suihku ja kaksi vessaa ja jääkaappeja ja, joo. ja eli, joku peilikin. Joo. Eli tää on tällainen vessa. Suihkusila on siellä, joo. Joo. Tää on aika runsaasti taidetta seinillä. Taidetta on paljon, joo. Ja tää peili on vähän sanon stickereitä suojakseen, että tässä ei ole kauhean paljon pintaa. Sitä voi päästä se ihailla, mutta kyllä joo, täällä on myöskin pieni peili. Joo, siellä on toinen pieni peili. Siinä kyllä ehkä juuri saattaa periaatteessa. Tässähän olisi koko vaikkalo peili, mutta tämä stickerit vie sen tilan. Mutta toisaalta saattaa mulle popperilla hyvä, että kaikki ei näy niin hyvin peilistä. No. Tässä on meidän verho. Se oli vähän lähtenyt liikkeelle tähän. Teresin Draapi kerran repii tämän verhon kokonaan. Se oli, ei ollut tyytyväinen bändi, se keikka meni ihan hyvin ja tällainen, mutta se repii tämän verhon, koska se ei halunnut piestä bändiä, niin se kosti sen tuohon verhoon. Mutta me ustiin kyllä sen jälkeen vähän vahvemmilla näillä koukuilla, mutta näyttää tämäkin jo saaneen kyytiä. Ja sitten nämä naulakko, tämä tämmöinen, täällä aina valitettiin, täällä ei ole naulakkoa. Täällä on yksi naulakko, mutta se ei riittänyt mihinkään. Ja tuli tämmöinen kisko ja tämä tuli aikanaan Ultra Bra. Teki päätöskeikkoja, oliko se 5 putkea, niin Ultra Bra. Joo, niin silloin pakko olla paljon takkeja, se oli 13-14 tyyppiä, niin plus tekniikka vielä päälle, niin noin. Nyt nämä on jo toinen versio. Se eka versio oli sillä tavalla, kun niistä se oli meni tämmöiseksi kiipeilytelineeksi, niin noin. Tämä kestää ehkä vähän paremmin, tämä on jopa henkarin näköinenkin vähän. Ja nämä koukut, mutta noin. Mutta tämä pitää kaikki olla aika hyvin niin kuin aika propattu seiniin. Kyllä, joo, kyllä muuten ne lähtee. Muuten lähtee joo, että se on toi. Missä fiiliksissä bändit täällä yleensä on sitten tässä? No kyllä yleensä sellainen niin aika rento meininki, että totta kai siis keikkaa valmistaututaan. Riippuu tietysti vähän millaisia odotuksia keikan suhteen on. Tavallaan ollaan vähän tietysti vähän rihkaamman tuulella ja sitten ollaan joskus, jos ei oikein ole yleisömäärä tyydytä odotuksia, niin vähän ehkä sitä on tietenkin apeella mielellä. Mutta toisaalta kyllä nykyään ammattilaiset tekee aina hyvän keikan, oli yleisöä paljon tai ei. Ja yleisöllähän tämä tehdään. Se on rock and roll bändin ja yleisön kohtaamista. Kun tämä nyt on ollut 40 vuotta tämä paikka tässä, niin onko tämä elämä muuttunut jotenkin tämän 40 vuoden aikana? Että onko näistä kanssa tullut näistä rockareista jotain virkamiehiä? Ei mitään virkamiehiä kyllä edelleen ole, mutta tietenkin se on ammattimaisempaa, että tämmöistä hirveätä pailaamista ei näe enää niin paljon. Että se on, usein on, rundi jatkuu seuraavana päivänä ja pitää matkustaa ja olla tien päällä. Ja jos nyt teet 20 keikkaakin kuukaudessa tai 4-5 keikkaa viikossa, niin joka päivä vedät niin kutsutut lärvit, niin kyllä se aika raskaaksi käy. Että se on, tämä on se toinen puoli asia. Että jos keikka on niin kuin yksityinen tai yksi ja sitten ei ole mitään sitä ennen ja sen jälkeen, niin se tietysti voi pailata vaikka miten paljon, mutta en mä usko, että sekin on täällä 60-70-luvulla ja kaikkulla niin paljon sitten loppujen lopuksi pailattiin, että jotkut silloin tällöin, mutta ei läheskään niin kuin kaikki. Että et mikä tässä nyt on rajuinta, mitä täällä on tapahtunut 40 vuoden aikana? No ei, jos mennään tuohon virkamiesmäisyyteen, niin Umo täällä oli keikalla, niin ei ne edes juonut kaikki juomia jääkaapista, niin jäi melkein koskematta, kun aika monet oli autolla ja tuli keikalle. Se oli Umo? Umo, joo. Mm. Et siinä oli semmoinen, siinä kestettiin pelkkään soittamiseen. Mikä sitten on tämä innostava vastakohta tälle Umolle? Tälle joo, siis nyt kyllä, joku Michael Monroe, niin vaikka se nyt ei niin kuin bailaa, niin se sama energiataso, mikä siellä on lavalla, niin se jatkuu myös täällä. Et se on erittäin niin kuin energinen ja
kova fiilis päällä. Se on se, nytkin se tuossa hyppi pitkin kaiteita ja kiipeili tuolla, ja vaikka se on vähän kylkiluut oli murtuneetkin tuossa kesällä, niin eikä vieläkään täysin parantuneet, niin noin ei se meno haitannut yhtään. Mutta sitten kaikenlaista veijäriä täällä pyörinyt. Mitä sä tarkoitat? No tässä sitten tietysti tavasti takahuoneeseen liittyy aika paljon tämmöisiä legendoja, ja noin urbaaniakin legendoja, semmoisia, jotka ei varmaan pidä paikkaansa. Muun muassa oliko se Valu Valpi ilmoitti, että hän harrastaa seksiä tuhannen kanssa tavasti takahuoneessa. Ja musta tuntuu, että hän ei ole tuhatta kertaa edes käynyt täällä. Ja sitten jos katsoo tätä ympäristöä, niin seksin harjoittamiseen tämä ei ole ihan kaikkein otollisin paikka, varsinkin jos tämä on täynnä väkeä. Niin, tää on siis täällä on tällaisia penkkejä ja... Joo, vähän semmoista. Mä oon nyt täällä pyörinyt aika monta kymmentä vuotta, en mä en ole kyllä kenenkään nähnyt täällä harrastavan semmoista intiimimpää seksiä, että toisaalta tietysti jos joku semmoista tekee, niin kai olisi kohteliasta johtajan pysyä pois nurkista silloin. Mutta kyllähän tässä nyt on niin kuin kaikenlaisia veijareita. Taas tuosta oven kohdalta oli semmoinen tarina, että mä muistan, meillä oli tänne Samantha Fox kerran Backlidesin kanssa tavastialla, ja hänhän oli tunnettu runsaista avuista ja noin. Mä muistan, silloin kun hän tuosta ovesta tuli lavalle, niin siihen näinkin aika moni, muun muassa yhden tämmöisen monitorikaapin kanssa siihen samaan aukkoon. Ja kai sitten jonkinlainen kontakti oli sitten syntynyt. Mä tiedän, se oli musta aika hyvin taimattu tältä roadarilta. Ja taisi olla Backlighters roadari. Se pääsi just siihen kohtaan. Ja sitten toinen seikka oli, mä muistan, että me oli yksi meidän hosti, joka niin tehtävä oli pitää huolta tästä. Se oli siinä kyllä miespuolinen. Sekin oli Backlighters-organisaatiota, niin sanoin, että ei saa tulla takahuoneeseen. Se oli niin kuin yksin täällä se mimmi, niin se oli katsoa, että nyt se varmaan on riisunut paitansa. Ja just sillä hetkellä, anteeksi, niin oli oikeassa, ovi takaisin kiinni ja pois, mutta oli kuitenkin nähnyt keskeisen vilauksen. Mutta kyllä tämähän taitolaji tietenkin tämmöinenkin asia, ja noin, mä luulen, että ne tytöt, jotka täällä käy, monethan niissä on semmoisissa bändeissä, joissa on niin kuin kahta sukupuolta. Tässähän ei ole tilaa kahdelle sukupuolelle, että tämmöinen riisuutuminen mun bändin nähden vaatteiden vaihto, niin on arkipäivää, ja tuskin aiheuttaa sen suuri syvempiä vibraatiota suuntaan eikä toiseen. Niin, mutta onko tämä sellaista aluetta, mihin nämä bänderit voi tulla? No yleensä se riippuu aika bändistä itsestään, aika harvoin ne ottaa tänne. Monella bändillähän on ehdoton kielto, ja sen pitää olla vielä kaksi turvamiestä tuossa edessä testämässä, ettei kukaan tule, koska tavallaan se on niin kuin tuossa intiimiä aluetta, ja tosiaankin vaihdetaan vaatteita ja tällaista, mutta kyllähän tänne sitten tietysti tulee silloin tällöin vähän sellaisia bändejä, jotka on niin kuin aktiivisesti poimineet tänne mimmeen. Mun mielestä yksi oli 80-luvulla yksi bändi, niin ne oli eturivissä aika paljon noita mimmejä, ja sitten ne roudari pyöri siinä takana, ja sitten se aina näytti takaa päin pimppäilyä, että tääkö, ja sitten myöpytti, että tää joo, se minne. Sitten niistä se kerättiin ne lista. Niin voit sen sanoa, mikä se bändi oli? Fabulous Thunderbirds. Joo, että oli tommonen, ne oli sitten, mutta ei mistään mun mielestä mitään tapahtunut, ne oli vaan niin paljon innoissaan, ne oli paljon niin paljon mimifänejä, ja sitten ne oli sitten vaan, ne sai sitten tämmöstä fänejä takahuoneeseen, mutta sitten niin oli pieni tilanne, niin kaikkia voi ottaa, niin ne suoritti valintaa roadarin avustuksella. Mutta biisit meni koko ajan eteenpäin, ettei sinne sillä tavallaan noin mitään keskeytä siis musiikkiin tapahtuu. Ja ensi tiistaina, siis nyt huomenna, kun on tämä 40-vuotisjuhlat, niin sen jälkeen elämä jatkuu normaalin tapaan täällä takahuoneessa. Joo, kaikkia silloinkin. Silloinkin ei tässä mitään sen tyyppistä. Että täällä on bändejä tulee ja menee, ja jotkut pailaa rankemmin ja jotkut vähemmän rankemmin. Se ei mä osu tässä nyt sillä lailla, että meille tämä on arkipäivää.